Niin, isä oli siis juuri täyttänyt 19. Mun mielestä sieltä ei kukaan ole terveenä tullut takaisin. Herkkä ihminen ei kestä niin suurta taakkaa. Diagnoosi. Sielusyntyinen reaktio on vakava neuroosi. Ne ei ole pystynyt palaamaan siihen sodan jälkeiseen todellisuuteen. Isä nukkui sille, että hänellä oli kirves sängyn alla. Uhkaava. Särki huonekaluja ja uhkasi aseella. Useimmat sanoivat, että kyllä sen ymmärtää, että se on ollut kovissa paikoissa.